Serbia! Tämä voidaan pitää jonkinlaisena yllätyksenä. Ei ollut mitenkään varmaa, että täällä finaaliin mennään. Onnittelut teidän. Toisena on Suomi. Suomi. Ukraina menee varmasti finaaliin. Portugali! Okei! Nämä on molemmat vähän tällaisia niin rajatapauksia. Ei ole mitenkään varmaan. Yes, Julanda! Yes, Julanda! Mä tuon sulle sen Windows 95 nimiksen. Mä lupaan. Kolmantena Irlanti, Australia. Kuka menee? Alko. Tämmöisiä rajatapauksia. Tää ei ole mikään satunnainen järjestys. Tää on tuskallinen järjestys. Onnittelut, ne nakupuut meni sinne. Hienoa, Liisa pääsisi. Azerbaidžan on varma, mutta toivon. Moldova. Irlanti menee, toi kova esitys. Ukraina. Tää nyt oli itsestään selvää ja varmaa. Onnittelut Ukrainaan. Tää esitys ansaitsee paikkansa finaalissa. Onko nää hupenee nää paikat? Oliko toi huolen halva? Teeman kasva. Liettua! Silvester! Tää on hauskaa. Onnittelut Silvester! No rules. La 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 la. Do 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 do. No rules. Do do do. Oikeesti finaalissa ihan sama mitä tapahtuu. Mulle käy kaikki sijoitukset sillä. Meillä tulee tosi hauska viisuviikko. Kiitos! Kiitos teille kestä. Kroatia! Okei, tietysti te olette finaalissa. Ansaisitte olla siellä rinkin, joka nimi on kesähytti Euroopassa aivan takulla. Tähän esityksessä oli pantu paukku ja savua. 2 jäljellä. Nyt lähtee meidän mukaan vielä. Luulen, että noista on sitä kyllä noista lähtee aikana. Irlanti! Loistavaa! Bambi Falcon finaalissa. Tää on Irlannille kova juttu. Irlanti on tasasviisukeineissä. Enää 1 paikka jäljellä. Noista mä veikkaan, että noista Luxemburg on se viimeinen. Mä oon jättänyt sen tähän viimeiseksi.